Jos pitäisi rakentaa markkinoiden paras MP5, niin se vaatisi todella hyvälaatuisen rungon ja todella suorituskykyiset osat. LCT on perinteisesti osannut näistä sen ensimmäisen, mutta nyt tämä uusi TP5 yrittää tehdä molemmat ja katsotaankin, että riittääkö se. Kyseessähän on siis MP5A2, eli klassinen MP5. Mielestäni tää on näitä hienoimpia MP5-malleja, mitä on. Kädesiä-polymeeria, alarunkopolumeeria, ihan niinku peräkin. Runko itsessään on prässättyä terästä, ja tässä kohtaa tää on just semmonen, mitä LCT:ltä saattokin odottaa. Paino on mukavat 3 kiloa, ja kokonaisuudessaan kaikki istuu hyvin yhteen, ei heilu, ei nitise, ei natise, ja viimeistely on hyvän näköinen. Ensifiilis kyllä tästä on todella hyvä. Mut sit taas toisaalta hyvin runkoi LCT osannut valmistaa jo vuosia, eli tässä ei ole vielä mitään yllättävää. Jos oikeasti meinaa olla markkinoiden paras MP5, tän tarvii olla myös vakuuttava siellä, missä LCT:llä on normaalisti ollut vähän parannettavaa. Käytössä meillä on tää 1 joulen malli, joka tarkoittaa, että tätä tulisi käyttää 7,4 volttisella akulla, ja sen huomaa kyllä heti käytössä. Lippaiden osalta meillä on käytössä Magin lipas ja LCT:n oma lipas. Katsotaan, millainen kumpainenkin näistä syöttää. Magin lipas syöttää ainakin ongelmitta. Ihan hyvin LCT:nkin lipas. Ainakin täällä tulinopeudella vielä pysy perässä. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin ääni tai tulinopeus ei ole tämmöisenä mitään ihan päätä huimaavia. Mutta katsotaankin siis kohta, että muuttuuko kokemus positiivisemmaksi, kun testataan, että kuinka kauas tää ampuu ja kuinka hyvin täällä osuu. Tää ei ensimmäisten laukausten perusteella kuulostanut vielä niin ihmeelliseltä yksilöltä, että mikä tästä sitten tekee niin poikkeuksellisen LCT:ltä. Ihan ensimmäisenä voisi mainita ton valmiina löytyvän Aster 2, joka tekee tästä tosi modernin ja helpon yksilön. Puhelin vaan Bluetoothilla kiinni sovelluksen kautta säätäminen on oikeasti todella helppoa ja nopeata. Jos tähän rinnalle nostetaan muutama kilpailija, niin tää on mielestäni näistä kyllä paras. LCT:n sisäosista on vaihtelevia mielipiteitä, mutta tämän yksilön kanssa ei pitäisi olla ongelmaa. Löytyy aika laadukkaita komponentteja. Sen lisäksi pikajousenvaihto helpottaa elämää hyvin merkittävästi. Tarkkuus, täällä pitäisi myös olla ihan kondiksessa, kromipinnotettu sisäpiippu, metallinen TDC-hoppikammio ja valmiina löytyy keltainen Maplen kumi. Oiskohan toi ollut makaroni tai supermakaroni ulkonäön perusteella. Nämä kaikki osavalinnat ja speksit näyttää kyllä tosi hienolta paperilla. Seuraavaksi selviikin, että kuinka hyvältä ne näyttää käytännössä. Kronotellaan tää, katsotaan kuinka tasainen se on ja katsotaan, että kuinka hyvin täällä osuu. Hoppi on ainakin helppo ja miellyttävä säätää kohilleen. Mites ton nyt arviois? Näytti, että kuulat lentää ainakin about 60 metriä. 0,9 joulen teholla ei huono. Kokonaisuudessaan ampuminen ton kanssa oli positiivinen kokemus. Mut sit se alkuperäinen kysymys. Onko tässä markkinoiden paras MP5? Jos tätä verrataan kilpailijoihin, niin niistä löytyy selkeitä eroja. Symon Platinum on varmaan se suosituin MP5. Se on edullisempi ja todella suorituskykyinen yksilö. GTG:n MP5 on myös edullisempi ja sieltä löytyy kans hyvää osaa sisältä. ICS:n MP5 löytyy kans teräsrunko, modernia elektroniikkaa. Mutta toi Split Gearboxi tuo kyllä omat kompromissinsa siihen. Hinta pyörii aika lailla samassa luokassa. Sitten taas tää LCT:n MP5 yhdistää teräksisen rungon, modernit sisäosat ja oikeasti hyvän suorituskyvyn. Sitä, että onko se paras, on aika vaikea sanoa. Se on enemmänkin siitä kiinni, että arvostaako edullista hankintahintaa, puhtaasti suorituskykyä, rungon laatua ja viimeistelyä, vai sit pakettiin, jossa nämä kaikki yhdistyy. Mut mitä sä oot mieltä? Oisko tässä aineesta olla markkinoiden paras MP5?
Ja hei, jos tämmönen meidän tekemä Airsoft-aiheinen sisältö kiinnostaa, käy kurkkaamassa tuosta toi video tai kato toi.